Tervetuloa Urpon läskiherkkuihin ja Jeff Membersin syyskuun haasteeseen. Tänään on syyskuun viimeinen päivä ja Urpo on vähän jälkijunassa tässä hommassa, mutta laitetaan pannulle vähän voita kärjittymään ja laitetaan sinne sipulia. Nythän on sadonkorjuun aika ja sipulit on just valmistunut ja Urpo korjaa tähän myös perunasatoa ja nyt vähän näitä sipulille annetaan tästä vähän väriä ja pehmeyttä. Hyvänpä sinne suolaa myös. Noin. Se ei muuta tarvitse. Joo, tässä meillä on peruna. Perunoille me tehdään näin, että tuonne. Tää on tämmösiä pikkuperunoita, koska ne on aika näppäriä tässä ruuassa, mikä Urpo just meinaa tehdä. Ja näitä vähän vaan kuudellaan. Ei, näitä ei tarvitse kuoria, nämä on pestyjä. Ja sitten me otetaan ja halkaistaan nämä perunat vaan kahtia. Ja simsalabim, ne on kaikki halkastu. Sipulit on sen verran pehmentynyt, että ne voidaan täältä ja ottaa turvaan. Kohta antaa niitä vähän aikaa siinä olla. Ja perunalle tehdään nyt semmonen juttu, että ne laitetaan tänne kattilaan. Nämähän on tarkoitus keittää. Niin, tästä on tulossa semmonen Urpon syyskeitto tästä ruuasta. Eli siihen tulee paljon perunoita. Vähän siihen tulee nakkeja ja katsotaan mitä siihen nyt saadaan. Ja sitten vaan vettä näille perunoille sen verran, että ne peittyy. Noin. Ja laitetaanpas ne kiehumaan tuonne. Noin. Ja sitten otetaan tässä vaiheessa käsittelyyn meidän nakit. Siinä rasvassa niin annetaan näille kovin vaaleille nakeille niin pikkasen väriä. Noin. Tässä vaiheessa me voidaan tehdä semmonen juttu, että otetaan tämmöstä Economy Pack lihaliemi kuutio Knorni. Otetaan tuota niin semmonen yksi ainakin aluksi. Ja iskataan tää lihaliemi kuutio tonne perunoitten sekaan. Siellä on kyllä vettä nyt sen verran ja noita perunoita sen verran, että sinne voidaan laittaa kaksi kuutiota, niin tulee vähän sitten makua tähän keitokseen niistä sitten. Joo, näitä Jeff Membersien videoita on tullut katsottua tässä jonkun aikaa ja siellä on tosi hyviä ruokia, siellä on kesäkeittoa ja kaalilaatikkoa ja lyöninkanaa ja minkälaisia ninjaruokia on tehty. Ja jotkut on intoutuneet tekemään useampaakin ruokaa. Siellä on vielä jäseniä, taitaa olla jo kymmenkunta ainakin. Kaikkia muista ei ulkoa, mutta tuossa videon alla on linkit. Menkää katsomaan. Se kannattaa. Ja tähän meidän soppaan tulee niin vielä keittojuureksia. Kukaan ei voi sanoa, että Urpo ei käyttäisi vihanneksia.
niitä käytetään. Mutta männistön tilan sipulia paikallisesta Prismasta nostettu. Männistöt osaa viljellä perunoita ja sipulia ja muitakin kasveja. Että jos näette kaupassa sellainen perunapussi, missä lukee männistö tai sipulia, niin suosittelen ottamaan. Ja nyt nämä, kuten näette, niin alkaa olla noissa rakeissa vähän väriä, niin otetaan nakit tuohon sipuletten joukkoon. Löytyi yllättäen Ekonin suikaleita tuolta kaapista. Otanpa saanko mä auki tää paketti, niin kypsennetään näitä Ekonin suikaleita kanssa vähän, niin saadaan tuohon soppaan semmoista hyvää terveellistä kristiä. Noin. Näin. Ja tänne jää näitä vähän makuja aina, niin laitetaan siihen semmonen lirausvettä. Vesi on. Niin. Laitetaan se tuonne noin. Ja otetaan pannu siihen ja siirretään tää kiehumaan tuohon. Siinä se nyt sitten kiehaspelee oikein kunnolla. Nyt sitten perunat on kiehunut sen aikaa, että laitetaan levy kutoselle ja laitetaan nämä keittojuurikset. Nämä on jäisiä nämä keittojuurikset, niin se ton liemen niin aika hyvin hyydyttää sen kiehumisen, niin pistetään kutoselle hyvissä ajoin, että se sitten niin palautuu nopeammin se kiehuminen. Ja sinne meni keittojuurikset. Nyt on sitten aika kokeilla perunoiden kypsyyttä ja meneekö tikku helposti lävitte. Meni, eli se on kypsää suurin piirtein, niin isketäänpä sinne sitten nämä sekaan. Ja sitten ruvetaan vähän tutkimaan myös makua. Makua, kun on nämä saatu tänne sekaan. Noin. Siellä on. Sinne ei taida näkyä, mutta täällä ei niin sanotusti nestettä tässä ei ole liikaa. Laitetaan tuota lientä vähän, että mitä se tarvitsisi. Onpas tällainen ihan hyvä. Ihan hyvä on jo nyt, mutta jotain se kaipaa. Katsotaanpa, pistetäänpä sinne vähän aavistus tuosta soijaa. Noin. Ja sitten laitetaan Worcester-kastiketta myös. Laitetaan sitä niinku maltillisesti. Ei mitään älyttömiä määriä, sitä sitten laitetaan. Noin. Sitten vähän sekoitellaan. Tässä on Urpolla nyt voimakasta koskenlaskijaa on tämmönen yksi paketti, niin luulen, että tämän saattaisi olla vastatapistosta jotta ensin pieni pala omaan suuhun. No.
Onpa hyvä juustoa. Pistetään tätä tuonne vähän. Eli. Nyt se on sinne sulanut. Niin on aika tehdä maisteluannos sitten. Ja sehän tapahtuu näin. Oikein tuolta laavitaan pohjia myöten. Ihan ei ole vielä juusto sulamaan. Joutuu hetki rottamaan. Tämähän on parhaimmillaan vasta huomenna, kun tämä lämmittää ja perunat ja muut vähän muhjautuu tuolla ja neste sitten imeytyy lopullisesti noin. Niin. Nyt sitten otetaan täältä. Tämmönen nätti annos. Laitetaan levy nollalle. Sillä lailla. Ja sitten, että totuus ei unohtuisi, niin Urpon läskiherkkuun kuuluu myös se, että tämä annos niin aateloidaan, eli kruunataan, niin etanolla. Se antaa siihen semmoista mukavaa happoa. Ja noin. Semmoinen. Ja sitten maistetaan. Perunat on pehmeitä. Ne on kuorellisia. Ei haittaa. Haittaa ja smetana sinne vähän sulaa. Otetaan tuosta perunaa ja noin. Maistetaan. Kyllä tämä on taas semmoinen ruoka, että kelpaa myöntää tämän tehneensä. Tämä on kyllä hyvä ja varsinkin tuo smetana tunne, kun sulaa, niin paranee vaan. Ai että. Ottakaa kaikkien Chef Membersien kanavat tilaukseen ja ensi kuussa uudet haasteet. Ei muuta kuin heippa!